Morjesta kaikille katsojille, meikäläinen Mr. Cats, ja tänään vihdoin ja viimein jatketaan Slenderman The Arrival-peliä, joka jäi mulla aikoja sitten kesken. Se on muuten jäänyt sen takia kesken, kun 3 kertaa silloin yritin mennä tätä läpitte, ja mä en sitten päässyt sitä, niin onks tossa sivu? En päässyt sitä läpitte, niin se sitten jäi vähän kokonaan. Mikä tää on? Mä en oo ennemmin huomannut tällaista ollenkaan. Personal... Mikä? Flotation. Mikä? Devices. Okei. Okay. Onks tässä joku lappu? Ahaa, tässä on nykyään tällaisia... Tai siis mun mielestä... Mä en ainakaan ole ennemmin huomannut tollasia esineitä. Voi olla, että ne on päivityksessä tullut. Mä tosiaan ärsyttää se, että... Mä en yhtään... Tai siis, mitähän mä nyt selitän? Mä en oikein tiedä, mitä mä selitän. Mä ajattelen niinku jotain ja selitän vaan jotain. Mut... Mä jotenkin arvelen, että mulle tulee käymään tässä huonosti, kun mä en yhtään muista, miten tää mappi meni. Ja... Mä muutamana, onks mä nyt 2 kertaa päässyt sillä tavalla, että mulla on jäänyt 1 sivu puuttumaan. Tossa näköjään 1 sivu. Mistä se nyt tulee heti? Onks täällä jossain lautojen takana? No joo, siellä se on. Mitä vittua? Mikä vitu hostile mode silloin koko aika päällä mua vastaan? Silloin ekalla kerralla kun mä pelasin, niin se oli aika easy. Mut sitten niinku sen jälkeen se olis saatana rage mode päällä koko aika. Se on varmaan tossa niskas taas kyttäämässä. Miksei tässä on lappua? Näkyykö se jossain? Ehkä on parempi, että mä en vaan kyttäile sitä ollenkaan, niin mä ehkä pääsen tää joskus läpittekin. Mun mielestä tuossa rannalla on yleensä ollut 1 paperi, mutta tällä kertaa mä en ainakaan huomannut siinä mitään. No 3. Mistähän se nytkin tulo? Ai niin, ei saanut katsoa taaksepäin. Tuolla on tuollainen torni. Tuossa on näköjään 1 lappu. 4. Ei vittu, se on tossa ihan naamas kiinni. Pelkää, että mä jään johonkin puuhun jumiin ja sitten se vaan tulee. You died. Se on toi mökki, mä yritän sieltä hakea se 1 lapun. Vaan löytää sieltä lapu, että mä jään jumiin johonkin huoneeseen. Ei. Tuolla. 5/8 ihan hyvin jo. Ei. Rauhallisesti. Se on tosi ihan naamas kiinni. Mistäs paikoista multa nyt puuttuu paperit? Onko tuolla vasemmalla joku? Se on auto.
Voisko tuolla mökissä, siis tossa mikä vesitorni onkaan, niin voisko siellä olla? Tuolla on yksi. Ei vittu se teles tonne. Mä käyn silti hakee sitä lappulla. Fucking Bows, ota nyt se. Uusi lappua. Hei, saatana vittu! Ei vittu. Miks mä en... Slenderman vaan vihaa mua. Ei... Toivottavasti piditte tämän kertaisesta jaksosta ja me jatketaan sivujen keräämistä jälleen ensi kerralla. Kiitoksia kaikille katsojille ja morjens. Oon mä nyt menossa väärään suuntaan. Vittu, perkele, nyt juokset saatana!